Merimiehen vaimo Elna on ollut omillaan jo jonkin aikaa. Hänen miehensä menehtyi vuosi sitten. Nyt hän asuu yksin pienten lastensa kanssa vaatimattomassa töllissä lähellä parhaillaan rakennettavaa komeaa Roosintaloa. Talon tuleva emäntä, Maria-Sofia Roos, tarvitsee kaiken mahdollisen avun, erityisesti lastenhoidossa. Elna astuu taloon palvelukseen ja emäntänsä vankkumattomana tukena silloin, kun arki tuntuu raskaalta. Loistokas, komea Roosintalo on heille kaikille elämän kiintopiste. Osa vaurasta Kokkolaa. Elna on ylpeä työstään ja kiitollinen palkastaan, jolla hän elää ja elättää koko pienen perheensä. Merenkulku on aikojen saatossa koskettanut myös naisia ja heidän elämäänsä. Menestyvän laivavarustajan vaimo oli eräänlainen liiketoiminnan julkisivu. Hän emännöi ylellisiä illallisia, kun miehen liiketoimille annettiin juhlallinen loppusilaus. Hän sisusti kotinsa hyvällä maulla, kalliilla huonekaluilla, Manner-Euroopasta saamiensa vaikutteiden innoittamana. Hänen pukunsa edustivat uusinta muotia ja ommeltiin hienoista ulkomailta tuoduista kankaista. Kasvatus edustusvaimon rooliin alkoi jo nuorena ja tytär saatettiin naittaa isän liikekumppanille. Avioliiton myötä vahvistuivat siteet oman tai naapurikaupungin vaikutusvaltaisiin perheisiin. Merikapteenin vaimo saattoi valita, jäikö hän kotiin, kun mies lähti pitkälle, ehkä vuosia kestävälle purjehdukselle, vai lähtikö hän mukaan. Jos hän lähti mukaan, hän hoiti yleensä kapteenin hyttiä ja piti yllä järjestystä laivan yksityistiloissa, mutta hän saattoi matkan aikana myös oppia, miten purjealusta käsitellään ja miten sillä purjehditaan. Joku oppi navigoimaan, joku auttoi tarvittaessa laivolla. Monet merikapteenien vaimot ovat kirjeissään kotiin lapsilleen ja ystävilleen kuvailleet ajoittain kovaa ja naiselle melko yksinäistä elämää laivalla. Merimiehet eivät yleensä halunneet naisia laivaan. Uskottiin nimittäin, että naiset tuovat mukanaan epäonnea, huonoa säätä ja myrskyjä. Pelättiin, että laiva eksyy kurssiltaan tai joutuu kovaan vastatuuleen, tai että tuuli kaikkoaa kokonaan. Kaikki sellainen pidentäisi matkaa. Sen sijaan oli hyvin onnekasta, jos laivalla syntyi lapsi. Lapsi sai yleensä nimensä laivan, merialueen tai lähimmän sataman mukaan. Rooli merimiehen vaimona oli ehkä se kaikista kovin. Kun mies lähti merelle, perhe sai toki rahaa, mutta epävarmuus kalvasi. Tulisiko mies ikinä takaisin? Jos hän tuli, oliko hän ehtinyt tuhlata kaikki rahansa tyhjänpäivisiin huveihin vieraissa satamissa? Ja kun onnettomuus sattui kohdalle ja uutinen miehen poismenosta ehti kotiin asti, mitä vaimo ja lapset silloin tekisivät? Usein merimiehen vaimo elätti itseään erinäisillä käsitöillä tai pesijättärenä, tai jos hän oli käynyt kouluja, hän toimi opettajana. Onhan unelmointi sallittua, vaikka ajat ovat kovat, eikö? Johannan suuri unelma on päästä näkemään maailmaa. Juuri nyt hänen kotinsa lähistöllä rakennetaan suurta laivaa. Telakalla ahkeroivat miehet, varustajat ovat miehiä ja laivan tuleva miehistökin on vallan miehiä. Yhtään naista ei ole mukana. Ja Johanna käsittää kyllä täysin, että pelkkä ajatus naisesta merikapteenina tai merimiehenä on puhdasta toiveajattelua. Mutta taivaan ranta. Mitä sen taakse kätkeytyy? Eikö nuori nainen voisi mitenkään päästä laivalle töihin? Johanna pukeutuu mieheksi ja lähtee tiedustelemaan pestiä. Kuinka ollakaan, hänet otetaan neitsyt matkalle laivan keittiöön töihin. Sitten laiva lähtee ensimmäiselle matkalleen ulkomaille ja Johanna seisoo kannella vilkuttamassa. Seikkailu odottaa. Kukaan laivalla ei arvaa, että näppärä nuori Messikalle onkin oikeasti tyttö, Johanna.
Naiset tulivat merenkulkuun mukaan 1800-luvulla. Nainen purjelaivalla oli useimmiten kapteenin vaimo, varustamon varsinaisilla palkkalistoilla hän oli vain harvoin. Sellaistakin tiedetään tapahtuneen, että nainen on pukeutunut mieheksi päästäkseen laivalle töihin. Se oli toki harvinaista. 1800-luvun loppupuolella ja 1900-luvun alussa naisten palkkaaminen laivoille alkoi yleistyä. Erityisesti höyrylaivoilla oli kasvava tarve keittiö- ja siivoushenkilökunnalle.